147 ja Kari Koli 10.5, 200 kilometriä tunnissa. Ja sitten jälleen turpot peliin, eli nyt on kiva seurata, mitä nämä herrat tekevät. Vasen rata. Siitä tekee vasemman radan Mika Raitakari. Karinallaan ja oikealla radalla Jussi Lahti. Eli Jussi Lahdella meni, kui se Signattiin teki auto viimeksi pikkasen ketuille tuo lähtö ja Jussi hellitti menonsa, mutta ensimmäisessä laittelussa hänellä on pohjalla 967 ja siellä 5 on hän ja Raitakari 9. Mitä se semmottiin teki? 1,5 sekkaa pois. No niin, ja Jussi Lahti otti sen, mitä tulivat hakemaan tässä vaiheessa, eli paalupaikka 8167, 268 kilometriä tunnissa. Kyllä siinä isompikin auto liikahtaa, kun pistetään sinne tehoa. Ja nyt on Raitakari siellä 4 tämän lähtön jälkeen. Nyt vasemmalla radalla Sauli Tiburi, oikealle Pinnet Matkoon. Eli siinä on 2 Renault Valiantia